mailla siis. Sitten vaan mailla. Lopistaa ne viimeiset. Niin. En mä viitsi, että tosi muille menee niinku, ei mun pakata, perutaan ja sitten vauhtiin edes. Sitten se tulee. Tulee joltain ennen lokasta. Vauhtia, vauhtia. Siellä on ihan kova pohja tuolla. Vielä vähän. Sitten vaan kaasu pohja. No nyt voi vinta. Pitää aloittaa edes. Okei, vinta.